tästä ei muuta kuin haukikalaa. Ja kelihän tässä onkin sopiva, että mukavaa pilvipoutaa ja tuulta sen verran, että pinta on rikki. Eka paikka alkaa tosta ihan tosta ruohikon reunasta. Ei muuta kuin siihen ankkuri kiinni ja viehe kiinni ja otetaan siitä pinturilla pari ensimmäistä. No niin. Yes. No tässä kävi just niin, kun ruvetaan katsoa maisemia, niin silloin on kala kiinni. Ei ole koko. Näitä kannattaa aika rankasti ottaa se kala tuolta heti käsittelyyn sen takia, kun täällä on kaikkea heinää ja muita, ettei se pääse tonne pohjaan. Mutta hyvin on syönyt, että viehe on ihan tuolla kidassa kiinni. Varovainen tässä veneen vieressä sitten nämä hyppii tässä ja tekee kaikkea muitakin mukavia konsteja. Että veden värin mukaan niin kala on tämmönen hyvin tumma. Ja sit kun on kunnon pihdit, niin nämä koukut saa täältä siten irti, ettei toi kala vahingoitu. Tuossa vielä lopuksi kannattaa katsoa, että nämä kiduskannet ei jää kiinni sillä kalalla, että se saa pääsee hengittämään vapaasti. No niin. Popperi pelitti ja just niin kuin ei pitänyt, että ruvetaan katsoa maisemia ja silloinhan se kala sitten lyö. Eli se tarkoittaa sitä, että tulee pidempi pysäytys siihen sillä hetkellä. Ja se pitäisi kyllä vaan huomioida tuossa kalastustekniikassa, että kun sitä viehettä otetaan sieltä sisään, niin kun on huonoa nappia, niin pidetään tarpeeksi pitkiä taukoja. Että näin pientä haukea ei pitäisi ollakaan. Ihme, että tämä kaveri on täällä hengissä. Että nimittäin nämä toiset hauet kyllä pitää siitä huolen, että vähän ikään kuin syövät toinen toisiaan tällä järvellä. Noin. No niin, katsotaanko seuraava vähän isompi sitten. Tämä järvi, missä me nyt ollaan, niin tämä on Etelä-Suomessa tämmöinen pieni hyvin humusvetinen erämaajärvi. Kalat on hyvin hyvin tummia johtuen tästä veden väristä ja niillä on aika vähän ravintoa, että ne vähän lounastaavat toinen toisiaan ja kalat on aika hoikkia. Tämä pintavihekalastus lähtee näistä vieheistä liikkeelle. Eli käytetään vieheitä, jotka ei uppoa sitten ollenkaan pintakalvon alle. Ja näissä vieheissä niin kotimainen tarjonta on ihan hyvää. Että mulla on tässä tämmöinen kajakkivalikoima nyt esillä. Ja oikeastaan tässä käytetään kahden tyyppisiä vieheitä, tai voi sanoa, että oikeastaan kolmenkin tyyppisiä. Et meillä on nämä Volk-tyyppiset, joita uitetaan sitten tuossa veden pinnalla siten, että ne kiemurtelee siinä. Ja sitten toinen viehetyyppi on popperit. Ja tämän popperin idea on tässä kupissa, eli tässä edessä on tämmöinen kuppimainen nokkalevy, joka sitten kerää ison ilmakuplan siihen eteen ja räiskyttää vettä.
viehitten koot, niin sanotaan, että kun puhutaan hauenkalastuksesta, tämä 9-senttinen popperi, ehkä tämän pienempiä vieheitä ei juuri pintavieheinen kannata käyttää. Sitten toinen, yksi mun suosikeista on tämmöinen Skitter Volkki 11-senttinen. Ja sitten tämä kolmas on Extra Volkki, mikä on 13-senttinen. Sitten noissa poppereissakin löytyy isompaa kokoa. Tuossa on Stormin 11-senttinen, jossa on sitten hyvät äänet mukana. Eli vähän sitten tilanteen mukaan ja paikan mukaan valitaan toi viehemalli. Sitten löytyy myös näitä vieheitä, joissa on tämmöinen potkuri täällä perässä. Ja se sitten varsin mallikkaasti pärskyttää vettä tuossa veden pinnalla. Siinä on kanssa yksi ihan hyvä vaihtoehto ja valinta. Sitten mä oon tehnyt tuohon tämmöisen kajakkipakin, niin mä oon kaksipuoli teipillä liimannut sinne tyhjän rasian periaatteessa tänne toiselle puolelle, johon mä sitten kerään aina käytetyt vieheet, eli märät vieheet omaan rasiaan. Ja sitten kuivat viehet omassa rasiassa, ja sitten kun mennään kotiin, niin nämä kannet aukastaa ja vieheet saa kuivuun, niin silloin ne ei kerää edes ruostetta sinne. Sitten noista välineistä, kun meillä on kyseessä niin kuin tämmöinen niin sanottu käsialakalastus, jossa vavan liikkeellä kelan rytmityksellä uitetaan tätä viehettä, niin silloin se vavan pituus on hyvä olla sopiva, eli se ei saa olla liian pitkä. Eli tuommoinen 6-6,5 alkaa pitkä vapa, niin on sopiva. Jos on pidempi, niin silloin se viehen uittaminen vaikeutuu huomattavasti. Ja sitten tietenkin vavan jäykkyys, niin valitaan sen mukaan, minkä painoisia vieheitä sillä on tarkoitus heittää. Eli tämä Extra Volkki on 35 grammaa, mulla on tässä heavy-versio vapana. Ja sitten mulla on tässä toinen, missä mulla on tää 20-grammanen skitterpoppi, niin siinä mulla on sitten medium heavy versio, eli kaksi yhdistelmää on aika lailla puoltaa paikkansa, kun käytetään kahta erilaista yhdistelmää. Siimot on ilman muuta kuitusiimoja ja niitä ei saa sitten, eikä kannata laittaa liian ohkaisia, koska tässä paljon joudutaan repimään vieheitä tuolta heinikoista irti, koska me heitetään ihan sinne heinikon sisään. Niin 028 kuitusiimaan tämä toinen, 023 on toinen. Onko se sitten näkyvä vai ei, niin se on sitten makuasia. Kalastukseen se ei sen enempää tässä tapauksessa vaikuta. Sitten keloiksi käy, niin käy haspelikela tai hyrräkela. Hyrräkelaa mä nyt on suosinut oikeastaan tässä aina. Et jotenkin se vieheen uittaminen on hyrräkelalla helpompaa. Ja tässä on Shimano Curado 200. Power-versio ja toinen on 100 koko luokkaa oleva Shimano Kronarkki CH100B. Eli ihan tämmöisillä perusvehkeillä tässä pärjää. Sitten siinä on muita apuvälineitä tietenkin, mitä kalastuksessa käytetään, mutta erittäin niin kuin käytännölliset ja hirveän tärkeät on sitten noi koukun irrotin, eli koukkupihdit. Tässä on yksi malli ja tykkään siitä, että tämä on niinku erittäin hyvä ja turvallinen. Tässä on pitkä varsi. Sitten tuolla päällä saadaan kiinnitettyä koukku siihen lujasti, että se liuu siitä auki. Ja helppo kiepauttaa se koukku sieltä kalan suusta irti. Ja sitten jos se kala on niellyt sen vieheen oikein syvälle, ja niin parempi ottaa tämmöisellä leukapihdillä se hauki tuohon kiinni, kuin sitten ottaa sitä kalaa käsiin, koska tämä on aina turvallisempi käyttää tätä. Ja se mikä tässä on hyvää, niin tässä on myös puntari sitten samalla, että tästä voidaan punnita se kalan paino saman tien ja sitten laskea takaisin. Ja sitten on tietenkin nämä paukkuliivit, mitkä pitää olla päällä. Ja sitten yksi kiva lisuke ja hyvä lisuke on kunnolliset kalastuslasit. Et näillä sitten näkee, ensinnäkin sä näet kirkkaassa auringonpaisteessa ne vieheen helposti, sitten sä näet vähän pohjan alle, veden pinnan alle,
Ja sitten kun oikein kirkas vesi, niin sä näet jopa kalat sitten. Paljalla silmällä, kun niissä ei ole polaroid-kalvoa niin kuin näissä laseissa, niin se näkeminen on vähän sitä ja tätä. Mäkin vaan selkä tai pyrstö evä pikkusen tuossa pinnassa, kun kala tuli siihen lähelle. Sen jälkeen iski. Se on taas syönyt sitten niinku kunnolla. Et kyllä se pinturi on ärsyttävä viehe, kun sen siinä yläpuolella liikkuu. Se on hyvä, kun on tämmöset kunnon piihdit, niin ei välttämättä tarvitse kalaan koskea sitten ollenkaan. Että se ei vahingoitu sen limakerros, paitsi nyt se näyttää siltä, että tässä olla tosi tarkkana, ettei jätä noita koukkuja omaan käteen, kun sinne menee kättä työtään. Ja tämä on tosi äkänä. Se lyö sitä päätään niin älyttömästi tonne sivulle. Tämä on aika hyvin tuolla leukaluun hyvässä tähän.